Helmet eli pääkaupunkiseudun kirjastot järjestävät tänä vuonna jo 8. lukuhaasteen. Helmet-lukuhaaste on 50 kohdan lista, jossa on 50 ideaa valita lukemista vuoden aikana. Suomalaisten lukutottumuksia selvitettiin Lukukeskuksen teettämässä tutkimuksessa keväällä 2020. 60% aikuisista kokee lukevansa tai kuuntelevansa kirjoja liian vähän. Myös luettujen kirjojen määrä on laskenut. Helmet-lukuhaasteen tavoite on innostaa ihmisiä lukemaan enemmän ja monipuolisemmin. Tavoite ei itse asiassa ole, vaikka siinä on 50 kohtaa se, että jokaisen pitäisi lukea se 50 kirjaa. Että yhtä hyvin voi tarttua, jos on silleen, että on ollut vähän semmoista lukujumia, ei lukuharrastus ehkä vähän jäänyt, haluaisi herätellä, niin se voi olla semmoinen hirveän hyvä työkalu siihen ihan, että mulla on nyt tämmöinen idea, että mun pitääkin etten kirjoissa on vaikka punaista kannessa. Tuut kirjastoon, se heti rajaa josta valikoimaa. Ja tämä onkin semmoinen oikeastaan ihan lempari palautekin, mitä lukuhaasteessa tulee, että se joku sanoi, että en mä lukenut sitä 50, mutta mä luin 10 ja se oli aika paljon enemmän kuin edellisenä vuonna. Haasteen eri kohdat syntyvät osallistujien ja kirjaston työntekijöiden yhteistyönä. Oikeastaan melkein kaikki haastekohdat on nykyään sellaisia, mitä meidän osallistujat ehdottaa. Eli he pitkin vuotta ehdottaa, ja sitten usein syksyllä vielä kysytään, että hei, että onko ideoita saa jakaa, ja niitä tulee nykyään tosi paljon. Vaikka lukuhaasteen voi suorittaa itsenäisesti, Helmet-lukuhaaste on myös yhteisö. Haasteella on Facebook-ryhmä, jossa on reilu 20 000 jäsentä. Kyllä se monille on tosi tärkeä osa tuntuu olevan se, että pääsee keskustelemaan niistä lukemistaan kirjoista muiden kanssa ja siitä, että hei, miten tätä haastekohtaa, miten mä tulkitsen, että mitä tämä tarkoittaa. Se on myös sellainen, mitä paljon puhutaan. Ja toki ihmiset tekee tätä myös paljon siellä Facebook-ryhmän ulkopuolella, että ihmiset kertoo, että puhuu ystävien kanssa, kollegojen kanssa. On syntynyt pieniä vähän niin kuin lukupiirityyppisiä juttuja myös ihmisille. Lukuhaaste on saatavilla myös selkokielellä ja haasteesta on myös pienempi 25 kohdan pieni Helmet-lukuhaaste. Pieneen Helmet-lukuhaasteeseen on koottu isommasta erityisesti lapsille sopivat kohdat, mutta siihen voivat tarttua kaikenikäiset lukijat.